You wanna play a game? A mess cooking game? Cook mess. Same as always. Unmuted. Hallelujah. Okay, so, Ephedrine will start the alchemy. Get some tablets in the mix. Sinne meni muutama granaatti. Niin, tässä on. Sinne meni oljota granaatilla. Voi ei, kato muhelaa. Kato muhelaa. Et sen pärjää. No en mie kyllä pärjää, mutta... Eikö sä tällä viikolla lopu? Tää 12 päivä. Toi 9. Ehkä. Muistaakseni. Jaha, täällä on punaista. Voi olla mahdollista. Haseidi mennä toiseen päähän kyllä. Tahtalas kulli. Kullas väkäin. Unloaded. Joku alia. Rupes aika nopeasti, joku sattuu. Ei, on TP. Kaustiksona. Okei. Okay. Älkä laittako vielä mieltä. Joo, kyllä mä vettäisin, että se olis kaustiksi. Mulla on kaikki kolme täältä täällä päässä. Aloitaan. Lokkeri. Kaikki kolme kaustiksi vaan vekii täällä. Me luulen, että kaikki vihut on täälläpä. Me lähden sinne. Joo. Semi tulee olion kanssa. Oh my god, täällä on ihan liikaa väkeä. Selviäkö tästä? Saat mut ylös aina. Supas väkeä. No mä juoksin Orion perässä. Jees. Joo, se oli oikee liikenne. On tuolla toisessa päässä karttaa kaikki viut. Oho, cloak. Kaustikin tos noin putkeen edes. Nyt saa hydrogen kolonaa. Wait a minute, mä my bad, kaustik soda jo. Kaustikkia. Wow, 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 wow! Ai, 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 ai! Swagga, swagga! Hyvä kaustikki se saa. Ois voinut heittää sen ihan sisään. Sumalla tais kumminkin olla huuta. Joo. Näs varmas tänne puolelle. Oh, no. Take it easy, my friend. I cannot even. And you don't. Sii et kyllä pärjää siitä mihinkään päin. Välitön cloaker. Kiitos. Ah, taseri. Subama. Täällä on niin paljon paskaa, että tästä ei... Cannot even. Tapa on... Kolmella inspireellä taas. Vähän saattaa tappio tulla. Suba pitäis päästä ylös. Tai tiputtaa väki jollekin. Pelottaa. Syökää ite. Tarvimaassa. Muted. Päätän dozer. Se missä vaan se onkissa. Keskellä. Jätä päkin tähän näin. Pudottaudun alas. Enpäs pudottaudu. Mä voin tulla pelastasta. Oli ihan otti sieltä vähäisemmäisen rekennemistä. Mä saan. Sulla on sen päkin vielä missä selässä. Ei joo, mä pudotan. Sään ai mulla on hydrogeeni selässä, sen takia mä en saa sitä. Subalanssit kolme kai downi. Jep jep. Kyllä se on meille. Ei voi nostaa niin. Sinua. Jep jep jep. Jees, me ei nosta. Joku ottaa sit sen murjatikin sieltä tuumista mukaan. Kun tulee ylös. Mulla on. Mulla on täällä. Ai täällä on vähän ylimääräisiäkin ihmisiä. Mä kuolen tälle jättävän. Mä haluaisin tulla sinne ylös, mutta täällä on aika rankka. Ei riitä, rankka päivä.
damage päivä. Tuu tänne sun. Noni. Flashin löysin. Täällä on ihan nää, paljon. Nää voi heittää sisään sit seuraavaksi. HCL. Okei. Pistäisikö mä mennä ylös? Onko HCL ok? Joo. Tuolla on vika. Mennään tuonne toiseen päähän kenttä. Sinne tulee jo vihut. Vissi assaltti hellit. Joo. Hei. Niin, mulla on mennyt ohi. Mitä me laitetaan sisään? Viimeinen HCL. Murjatikki justinsa. Mulla on murjatikki selässä. Se me mennyt tuolta alhaakaan yhden. Loput taisi olla ylhäällä. No nyt aletaan murjaa sisään. Okei. Okay. Se on tuo itse tuupissa. Se on siellä putken sisällä. Okei, okay, se lähtee murjaa alussa. Suva, me vaan toiseen päähän karttaan hakee rikkomaan. Tulee just ensin. Ylös tulee. Yes, viimeinen murja menee kohta. Voi vitsit, me unohdin laittaa ne ammot. Mitäs mitä, me ollaan just lähes pois. Tana tosta jos saa tänne. Kenen osa? Tulos, täällä tää. No niin, ei sillä mitään väliä. Tuutte vaan ylös. Päästään pois. Mä oon kuollut. Sulla. Ammut sä ton kilven. Pois tieltä. Sä tönnä sen. Se mennäs kuulli. Katsotaan ehdinkö, pääsinkö ylös asti. Pääsinkö ylös asti. Pääsin. Sä et voi skiptu sieltä. Nauhas. Hieno kudetautuma. Easy oli. Ei saa ottaa niskasta kiinni. Toinen. Kappen! Tappo! Value cloakerit suoraan sinne. No okei, se oli kerrasta kuitenkin. 7 minuutin keikko. Aika nopea. Well played. Mä otin itse videolle ton koko keikon. Voin mäkin sen äänittää, jos joku tahtoo. Kaikki mun kiljumiset siellä. Aah, täällä pelottaa! Pelastakaa minut. Noutakaa minut. Nostakaa minut. Auttakaa, antakaa lääkettä, antakaa media. Aah, ammat loppu. Tuis nyt ees halvemmaksi. Ottaa modipalikka. Juu, taskulamppu, niin ei pelota. Oliko sitten mitään muuta tarpeen? Uudestaan.